Rudolf Lettner keksi suksien teräskantit 100 vuotta sitten. Nyt me hankkiudutaan niistä eroon. Teräskantit on yksi merkittävimpiä keksintöjä koko laskettelun historiassa. Ne mahdollistaa tarkat käännökset ja jarrutukset jäisilläkin alustoilla. Mutta terävät kantit ei palvele laskijaa, joka haluaa liukua poikittain kaiteiden päälle. Siksi nykyajan temppuilijat usein hiovat kanttinsa vartavasten tylsiksi. Mutta sekään ei aina riitä. On olemassa kaidemateriaaleja, jotka ei luista edes pyöristetyillä teräskanteilla. Eli käytännössä tuolla jossain turuilla ja toreilla on lukemattomia spotteja, joita pystyisi kyllä vetämään, jos olisi kantittomat sukset. Siitä se ajatus sitten lähti. Vielä ennen sahaamista mä soitin nopea meidän Atomikin tiimimanagerille. Yo, Juho. Hey. What's going on, man? Hey Noah, would you mind if someone on the team made like a DIY edgeless pair of skis? Just by sawing off the sides of the skis. I'm asking for a friend. Modernit teräskantit on liimattu suksiin erittäin tiukasti. Siksi helpoin tapa saada ne pois on sirkkelöidä koko suksen reuna irti. Siinä toki menetetään suksen sidewall kokonaan ja kavennetaan suksia merkittävästi. Mutta onneksi nykyään leveät sukset on muotia. Yli 100 milliä leveistä suksista on vähän varaa niistääkin. Mä löysin mun varastosta vanhoja Bent 110, jotka olin nähnyt jo kaiken. Siis ihan kaiken. Ne oli jo enemmän kuin valmiit eläkkeelle, mutta vielä ne sai mahdollisuuden uuteen elämään. Mä laitoin niihin teipit, joihin piirsin viivat, ja sit vaan sahasin menemään. Lopputuloksena oli paljasta puuydintä koko suksen mitalta. Seuraavaksi hioin, maalasin ja lakkasin ne kyljet, jotta puuydin ei pääsisi vettymään kovin pahasti. Sen jälkeen laitoin vaan siteet paikalleen ja valmista tuli. Ensimmäinen testi uusille prototyypeille oli muuten sattumoisin samalla ota lapsi mukaan töihin päivä. Ja mähän otin. Saako mä nyt laittaa päälle? Joo, pistä päälle. Päällä. Päällä, okei. Eli saako tulla? Joo. N, Y, T, nyt. Jepee! Onnistuko? Onnistu. Siis tää kuvaus oli ihan täydellinen. Siis tää voisi olla oikeesti silleen Antsun kuvaama tyyliin. Se oli varsin onnistunut ja hauska pieni sessari. Vastakohtana sille Kallen ensimmäinen kosketus kantittomiin oli aika vauhdikas. Uutta kantitonta. Self-made. Ehkä vähän liiankin vauhdikas. Elias halusi kans kokeilla kantittomia heti kun mahdollista. On kyllä pehmeä toi ääni. Jep, toi ääni tuntuu kyllä vähän väärältä. Tai siis ihan väärältä. Teräskantit soi reilatessa niin kauniisti, että kyllä sitä sointia jää kaipaamaan, kun kantit puuttuu. En mä uskalla tähän kanteella vetää. Puureilejä voi kyllä vetää teräskanteillakin, mutta se voi olla pelottavaa, koska milloin tahansa se kantti saattaa tökätä. Vuosien varrella me ollaan usein jäädetetty puureilejä, jotta saataisiin ne luistamaan paremmin. Mutta selvästi luotettavampi avain puukaiteen luistoon on kantittomuus. Ja nimenomaan sillä kantittomien suksien tuomalla itsevarmuudella tääkin 5 reilin transferihässäkkä tuntui vihdoin mahdolliselta. Tää spotti oli ollut mulla kiikarissa jo vuosia, mutta koskaan aiemmin tää ei ollut tuntunut realistiselta. Mutta nyt, takas vielä sinne Eliaksen spotille. Mä unohdin miten koukuttavaa tää on. Sillä, että ei tätä voi lopettaa ennen kuin tähän on jotain edes tehnyt. Elias tosiaankin sessasi tätä reiliä melkein 3,5 tuntia ja 100 vetoa, kunnes sai tän.
Morjes! Se on siinä. Aika kova. Mitä me tultiin Kalle tekemään tänne? Vertailemaan kantitonta ja kantillista, että miten ne kääntyy. Ja millaisilla odotuksilla? No, aivan loistavilla. Miltä se tuntuu? Ihan hyvältä. Joo! Miten kommentoit kantittoman suorituskykyä leikkaavassa käännöksessä? Liukas. Mihin suuntaan? Kaikkialle. Suosittelisitko kaverille? Kyllä. Tarpeeksi sileäpintainen ja hyvin waxetty tai jäädetetty betoni liukuu lujaa jopa kanttien kanssa, mutta vielä kovempaa pääsee, kun kantit jättää kokonaan pois. Tämä kyseinen spotti kyllä vaati aika paljon etukäteisvalmisteluja, sillä tämä reiluttava pinta oli alkujaan hyvin karkea ja siitä törrötti lyhyitä terästappeja. Paljon sulla on jäljellä vielä? Mitä? Lähtökohtaisesti me ei suositella voimatyökalujen käyttöä spottien muokkaamiseen, mutta tässä tapauksessa voitiin olettaa, että ketään tuskin haittaa, jos killerin graffitiseinän yläpinta muuttuu vähän sileämmäksi. Eli siellä tää yli 20-metrinen letke nyt siis seisoo paikallaan valmiiksi hiottuna ja waxettuna. Kivasti rohisee ja hyvin liukuu. Anna mulle pieni suksiesittely. No siis, tässä on tämmöstä kantitonta suksea, mitkä Juho on valmistanut. On kyllä aika priimaset. Rockeria on tullut semmoista 20 senttiä lisää tähän. Löysyyttäkin on tullut ihan kiitettävästi. Toimiiko ne? Toimii kyllä ihan hyvin. Varsinkin kun on alumiinia, niin ei toki enää. Suosittelisitko kaverille? Kyllä, varsinkin kevyelle kaverille. Kysytään muuten vielä kerran Kallelta, että luistaako nämä kantittavat ihan oikeasti hyvin. Se luistaa kyllä ihan pirun hyvin. Se luistikin vähän enemmän. Luisti vielä paremmin. Meidän Kalle. Kyllä.